Huomenta YouTube. Äsken me just syötiin aamupalaa. Meillä oli puuroa, leipää ja sitten leivän päällä oli kananmunaa. Ja nyt me ollaan lähdössä tonne sinne karhunkierrokselle. Ja mulla on kaikki kamat valmiina. Mulla on tämä kamera. Sitten mä aion ottaa vielä GoProkin mukaan. Se on tässä. Mä laitan sen vielä tänne kassiin. Mutta niin, ja se karhukierros oli tosiaan 12 kilsaa. Katsotaan miten me jaksetaan, sitten me otetaan sinne eväästä. Ja niin. Ja me ollaan, ja siellä on 3 riippusilta. Ja niin. Eikö se nyt enää mitään muuta sanottavaa? Joo. Not working. Miten lopeta? Miten mennään? Kattokaa, kun mennään. Tuolla on lisää. Aika paljon poroja. Niin oli ambiot. Pikkasen poroja. Ihan pikkasen poroja tänne. Täällä tievarressa ihan pikkasen poroja. Ihan pikkasen vaan. Eikö 4 vaan? Aika. Nyt ollaan perillä vihdoinkin pitkä ajomatkan jälkeen täällä Rukalla. Katsotaan. Ei olla Rukalla juumassa. No juumassa sitten, mutta me oltiin Rukalla. Ja niin. Katsotaan minne, mitä me nyt tehdään. Jaksetaankohan tässä näkyy tää kartta. Sen tässä on nämä, tämä pienin karhunkierros, se on 12 kilsaa ja me mennään se. Ja tää oikee karhunkierros on 80 kilometriä. Yks kolmas. Että mennään se sitten seuraavaksi. Ja mennään se seuraavaksi. Tossa on tuo riippusilta, minkä yli me mennään. Mä en kuule jaksa yhtään, kuvitelkaa. Se on niinku se iso karhunkierros, niin se on 80 kilsaa. Siis kuka nyt sen jaksais? Siis oikeesti. Ei. Ei, ei. Ja tossa se on lähtö. Minne te olette menossa?
Koira on ainakin innoissaan. Okei, nyt me ollaan menossa ylöspäin. Täällä on aika mahtavat maisemat. Täällä on pikkasen sääskiä. Ja on shortsit jalassa, niin kutittaa pikkasen jalkoja. Ja niin, ollaan aika korkealle menossa. Huhhuh. No, niin. Tässä se matka kaikki jatkuu. Kyllä. Ensimmäinen riippu siltä. Ei ole kovin korkealla tämä. Mä meen heppaan. Ootapa. Noora! Hyi että! Mas älä tuu näin lähellä! No, siinä on menty ensimmäinen riippusilta. Wow, siisti. Te näitte aika paljon kaloja, mutta vähän täällä on oikeasti siisti. Joo, ja mä sain äsken yritin ottaa sammakostakin filmiä, mä näin. Mutta se ei jotenkin mun kamera ei suostunut ottaa sitä. Mutta mä sain sitä kuvaa, niin katsokaapa tämä vlogi loppuun. Niin siellä näkyy kaikki kuvat, mitä mä otin. Niin siellä sitten näkyy myös kuva siitä sammakosta, jonka mä näin. Se oli aivan hirveä iso. Niin katsokaapa sinne. Tai jos te ette jaksa katsoa, niin kelatkaa vaan suoraan sinne. Joo, niin. Kattokaa, kuinka iso kallio tossa on. Anders, meppä se iso tuohon. Ja verrataanpa, kuinka iso se. Kattokaapa. Verratkaapa mun pikkuveljeä tohon. Joo, aivan hirveä iso. Aivan sikaa. Isoa. Hei YouTube, kattokaapa, kuinka iso koski tässä mennee. Ei, kattokaapa mikä talo täällä on. Mikä päivä? Vaude. Mikä on tämä? Tämä on pom... Mä haluan tehdä joku tämmöinen. Täällä on joku vitsi makuuhuone. Niin että tää vois luoda kummitustaloksi. Kattokaa, tuolla taas tuo ihana koski. Aivan ihana koski. Joo, tuolla on tommosia reikiä, mistä näkee kaikkeen. Pikkasen jännää, mä en tiedä, että... Oota, laitetaanpa night vision, niin te näette pikkasen paremmin täällä sisällä. Mennäänpä kattoo alas. Täällä alalla on pikkasen valoisampaa. Varo! Mene! Eka! Vau! Wow. Kato, olet sitä. Ihan pikkasen siisti. Mikä tämä on? Onhan kohan tää se, mitä vanha-aikaisesti tehdään sitä leipää. Totta.
Kauden. Kato vanha. Siltä menty nytte. Siistii oli. Sain selfie-stickillä aika hienot kuvasi aika hienosti selfie-stickillä GoProlla. Mun mielestä ainakin. Ja niin. Vähän tuo koski on oikeesti jättimäinen. Kattokaa vaikka itse. Haluaisitko täältä hypätä uimaan? En usko. Kohta tulee varmaan hienoja maisemia, koska päästään kansallispuistoon. Kuinka hienoja? Se on vielä se kysymys. Tähän mennessä me ollaan nähty sammakkoja. Mä oon nähnyt sammakkoja, kaloja. Sitten me ollaan nähty koskeja. Nähtiin semmonen hieno puutalo. Sitten vielä riippusiltojen yli ollaan menty ja kaikenlaista. Katsotaan mitä muuta vielä löydetään tai koetaan. Kattokaa, me löydettiin kaksi poroa. Me oltiin vaan kävelemässä täällä ja Amanda sanoi, että kattokaa kaksi poroa. Ja nyt mä ne on tossa. Mä luulin, että ne oli jotain isoja koiria. Ai tullut tuo vaan. Ai Raukka se pelkää. Mä haluan koskea sitä. Sitten. Raukka. Nyt lähtee äiti varmaan joksen perään. Ei mitään sun vauvalle mitään. Ei mitään sun vauvalle mitään, muuta kuin syö. Mitä se kasvaa isoksi ennen kuin me syy? Okei, nyt me huomattiin, että nämä kaksi poroa menee koko ajan meidän edellä. Eli ne varmaan tekee myös meidän kanssa pienen karhun kierroksen. Vähän siistiä siis oikeesti. Ja meidän koira on vähän hulluna noihin. Kato kuinka lähellä Amanda oli niitä. Siis oikeesti. Näin lähellä. Hei kato, nyt se menee juomaan. Ei, nyt se lähtee lipettiin. Tää iso poro. Pure mua varmaan. Se jättää sut. No katso, kun se tulee tuo toinen poro tulee perässä, niin sitä pelottaa. Jep. Kattokaa mikä lampi. Vaude. Ja tuolla oli suotakin tuolla me takana. Mutta ainoa huono puoli, jos tulee niinku porot tosi lähelle, niin tulee kaikki ne paarmat. Ja kaikki ne niitten lähellä ja kaikki säästöt ja kaikki maailman ampiaiset, koska ne tykkää imee verta ja matkustaa siinä poron turvissa. Ja nyt me mennään vielä alemmas. Ja suola. Oho, me ollaan suola. Kattokaapa. Missä? En mä näe. Missä tuolla on poro? Eikö oho, niinpä onkin. Mäpä yritän zoomata sinne. Ootappa. No, tuolla se muuteskin on. Ette te varmaan näe sitä. Mutta siellä oli poro. Aivan mahtavaa, mutta mä en tiedä, miksi mulla on vilkittämää
paksu takki, tai ei tää kyllä paksu ole, mutta takki päällä. Joo. Kattokaa meidän koiran tassunjäljet. Sillä on tommosia märkiä jälkiä. Kattokaa, tossa on suota, missä me kävellään nytte. Täällä on vaan hirveen kuuma. Tässä voi pikkasen levähtää. Kattokaa, onko selvää tuo vesi tuolla on. Jep, tääkin on ehkä puhdas. No. Mä haluan mennä. Jep. Kattokaa, tässä on tämmönen kallio juttu. Sitten tuolla on lampia, tuossa suota. Ja tuolla lisää kallioita. Wow, de Andres. Andres, löysitkö sä mitään siistiä? What? Mitä? Siis oikeesti. Wow, de. Siis kuinka korkealla me ollaan? Mitä ei. Tuota löytyis jotta. Vaude. Kyllä tuolta siis oikeesti. Tässä kameralla tää ei näytä oikeesti hienolta. Niin hienolta. Mä uskon, että näyttää hienolta, mutta ei niin hienolta. Vaude. Mutta kun me nähdään tämä, niin täällä näkyy vaikka ja mitä. Kannattii tulla tänne. Kattokaa, tuolla on tämmönen kallio. What? Ja tuolla alhaalla, ei jumaa, siis oikeesti. Me ollaan kävelty vasta kuin reilu 5 kilsaa kohta. Ja meidän pitää kävellä, ei jumaa, siis oikeesti. Hyi, hyi. Tosta pudotus tonne. Kattokaapa kaikki puut. Kattokaa missä me ollaan. Siis oikeesti. Kattokaa missä me ollaan. Siis jumaa, kattokaa. Me ollaan nyt vielä jos me mennään. Hyi oikeesti. Ei oikeesti, iskä, mitä nä teet? Mutta tulkaapa tänne kattoon. Moikka. Siis oikeesti. Tossa on tommonen siisti kuollut puu on. Oikeesti mä voisin tehdä tästä. Oota, mäpä filmaan nyt GoProlla jotta. Joo. Thank you.
Kattokaapa tätä. Nyt kattokaapa tätä. Kato, tuolla me oltiin äsken. Mä menin lujaa. Menpä vähän hiljaa. Okei, YouTube. Haluatteko te nähdä jotain ällistyttävää? Jos haluatte, niin valmistautukaa. Wow, siis oikeesti, kattokaapa. Te ette varmaan huomaa, kuinka syvä, ei pitkä, tuolta maasta on tänne asti. No kattokaapa noita puita tuolla. Tuolla on tommonen rotko tuolla. What? Ota, mä putoan tässä mun laukun. Laitan sen niskaan. Ja mäpä näytän teille. Oi juma. No kattokaapa. No 1 kilometri nousta tänne. Jep. Ja kattokaapa kuinka pitkät nämä portat tässä on. Minä portaat alas nyt. Muistakaa mennä varovasti. Joo, en mä jaksa näyttää teille kuinka pitkät nämä portaat on, mutta todella pitkät. Ei mä lopeta nyt. No jos näette, niin tuolla jatkuu vielä portaat. Joten moikka hetkeksi. Eli nyt me ollaan sillä kohdassa, mihin mä zoomasin. Eli me oltiin äsken niinku tuolla huipulla. Ja kattokaa vielä kuinka paljon portaita on jäljellä. Kattokaapa tonne. Tuolla on vielä niinku aivan tuhottomasti. Ja missäköhän täällä jatkuu nämä portaat? Täällä ei oikeesti pelottaa mennä näitä portaita. Hyi etten oikeesti, äiti varo! Täällä ne on niinku askeleen, kattokaa. Yks mun askel on niinku kokonaisen portaa. Tolla tavalla. Ja katsotaan, kuinka paljon syvemmästä mä vielä menen. Hyi vitsi, mä melkein putosin. Juhu! Kattokaa. Jees, vihdoinkin päästiin maahan. Ei ihan olla vieläkään maahan. Okei, kattokaa. Tuolla ihan ylhäällä ei mä edes näe sinne asti. No kattokaa, missä me nyt on. Ei loppunut. Portat ei vieläkään loppu. Ei jumaa, ei jaksa enää. Ei jaksa. Hei, kuunnelkaapa tätä ääntä. Ihana ääni. Se on tommonen pieni puro. Pitää vielä jaksaa 7 kilsaa. Ei se kovin paljon ole. Mä en oo vielä väsynyt nimittäin yhtään. Kattokaa, missä me ollaan. Missä me ollaan? Aa, olet tässä. Kohta me ollaan tuolla. Äiti, äiti, miksi me äiti lopetetaan? Hyvä Bella. Kato, hyvä Bella. Bella juo lähde vettä. Tuo on aika puhasta. Ei varmaan kannata kuitenkaan meidän juo. Joo. Mahtavaa. Kohta ollaan perillä. Enää yksi riippusilta. Sitten ollaan perillä. Se katkottu puu ja kaikki. Niin. Moi, että nyt me pysäyttiin syömään makkarat. Me grillataan täällä kaikille makkara. Niin me pysäyttiin vaan pienelle välipalalle tänne. Ja sitten me jatketaan kävelyä. Monko kilsaa juuri piirtein jäljellä?
On sinne, en osaa sanoa, olisiko 3-4. 3-4. Villi veikkaus. Killa saa olla jäljellä. Mutta tuolla on vielä toinen riippusilta. Että katsot, että tulleeko, mennäänkö me sen yli vai ei. Täältä. Ja niin. Hei, mitä sä syöt sieltä? Tänne näin. Vella syö. Vellallisi makkara rupee syömään. Ei. No, moikka. Kattokaapa. Nyt matka jatkuu. Mutta kattokaapa, kuinka alhaalla me ollaan. Joo, ollaan alhaalla. Ja Bellalla on taas riittää energiaa. Ei sitten. No nyt tulee toinen riippusilta. Tuolla. Joo, se on varmaan pisin riippusilta. Mitä vitsi? Se on varmaan pisin silta, minkä päätä me ollaan nyt tällä reissulta menty. Siellä ei ole alla mitään koskea, niin ei pelota niin paljon. Mut kun se on pitempi, niin se varmaan heiluukin pikkasen enemmän. Katotaan. Okei, okay, one. Eikä solo puilei runo. Nyt mennään. Heippa, 10 metriä väliin. Joo, tää ei niinku liiku yhtään. Tää on kyllä ehkä pikkasen. Apua! Hyjettä. Mä nyt meen pomppiin tänne. Oota, katsotaan. Iskottaa kuva. Noin. Andres, 10 metriä! Kattokaapa kuinka siistii. Alive! Tuuppa Andres nytte! Riippusilla toki voi. Mä tykkään niistä. Ei jumaa, mitä mä puhun. No jatkakaa tullaan! Menossa! Hyi ette, kattokaa, tuonne olisi mukava pudota. En mä pelleile, pikkuipana. Noin. Noin, nyt ei enää ole riippusilla. Mahtavaa. Katsotaan, mitä muuta löytyy. Kunnon matamisen. Ei koki vähän ihanat maisemat tässä. What? Kuva. Kattokaa, me taas löydettiin yksi poro. Tuolla. Menee. Ei oo kovin kaukana meistä. Menee tossa ihan meidän 7 metrin päässä meistä. Täällä Kuusamossa ne ei oo enää niin ihmeellisiä, semmoset pienet porot. Niitä näkyy joka paikassa. Ja nyt se menee taas tuolla. Ai vitsi, yksi paarna pisti mua justi. Bella rupes väsyttää. Katsotaan mikä tuolla on. Älkää vetääkö ennen. Bella väsyttää. Pitäisikö jos mä kannan Bellaa vähän aikaa. Joo. On se kuitenkin vauva. Okei, selvä tästä. Terve, että nyt me ollaan ihan kohta perillä tuolla siellä mistä me aloitettiin maalissa. Niin me nyt pysähtiin vielä hetkeksi levähtämään, koska Bella väsyttää ja meilläkin alkaa pikkasen tuntua jaloissa. Niin me pysähtiin hetkeksi ja kohta lähetään ja taas kävelee. Okei, YouTube, nyt me ollaan päästiin sieltä pois
ja meillä on reilu 4 kilsaa jäljellä. Meillä on loppunut kaikki vesi, ei ole enää yhtä välipalaa ja ei tunnu, että jaksetaan enää yhtä. Niin me yritetään löytää nyt joku paikka, mistä täyttää meidän vesipullot. Ja niin, täällä on oikeastaan aivan hirveän, mutta täällä taitaa olla 23 plus. Niin en tiedä, miten pärjät. Jep. Eli decent. Eli nyt enää 2 kilsaa jäljellä, ollaan menty jo 10 kilsaa, ei jaksa niinku yhtään. Mä en ymmärrä, vaan sitä nyt tajusin. Mä oon menettänyt enemmän nestettä kuin muut, koska mulla on ollut tämä vitsi tuulitakki päällä koko ajan. Ärsyttää. Hirveen jano vesi loppunut. Mä en tee muuta nyt kuin jankutan. Enää 2 kilsaa. Sitten päästään kotiin, tai no mummolaan juomaan jääkylmää kaivovettä. Ihan kohta. Moi, nyt me vihdoinkin läpäistiin tuo karhunkierros. Oli aivan hirveen väsyttävä, en olisi kyllä uskonut, että oltaisiin päästy. Juu, mä ajoin aivan tuhottomasti vettä Heti juoksin WC:hen ja hain sieltä aivan hirveesti vettä. Ja joo, nyt me mennään vissiin jonnekin kauppaa ostaa jostain iltapallaa. Sitten me saadaan jotkut limukat palkinnoksi. Joo, ja ei varmaan enää tehdä tänään mitään erikoista. Meillä kesti 5 tuntia läpäistä tuo koko kierros. Ja niin, että katsotaan mitä me nyt seuraavaksi tehdään. Joo. Okei, terve taas. Että nyt mä kerron sen syyn, miksi mä en vlogannut tänä iltana. Tai sitä karhukävelyä loppuun. Eli ensinnäkin, tai no kyllä mä filmasin se karhukävelyä loppuun, mutta niinku, miksei mä sen jälkeen kuvannut mitään. Okei. Ensinnäkin, kun me oltiin lähdössä sieltä pois tänne Kuusamoon, niin sitten mä huomasin, kun oltiin suurin piirtein Rukalla, niin mä siellä huomasin, että mulla, kun mä tarkistin ton mun kamerarepun, että siellä ei ollut mun GoProta. Sitten me mentiin ihan paniikkiin, mun äiti soitti tonne jonnekin Rukalla, eikö sinne karhukävely, jollekin, en mä tiedä minne se soitti. Mutta sitten ne sanoi, että joku tyyppi oli löytänyt sen meidän GoPro ja jättänyt sen aijalle, niin kuin että ihan, että kaikki vois nähdä se ja ottaa se siitä. Et se oli jättänyt sen vaan siitä selfie-stickistä roikkumaan johonkin aidalle. Sitten me lähdettiin aijaa hirveitä vahtia sinne. Me oltiin varmaan 1,5 tunnissa siellä. Ja sitten me ei nähty sitä missään aidalla tai missään, niin me mentiin vielä enemmän paniikkiin. Sitten me soitettiin uudestaan sille sedälle, mutta sitten me huomattiin, että se olikin laitettu jokin semmoiseen kyltin päälle, että ei mihinkään aitaan. Sitten me otettiin se ja lähdettiin kauppaa, ostettiin sieltä iltapalaa, sitten syötiin ja meillä oli tosi, meitä väsyttää nytkin aivan hirveesti. Me käytiin saunassa ja nyt me ruvetaan nyt syödä iltapalaa ja mennään ihan nyt nukkumaan. Että ja Anders mene pois sieltä. Hus. Okei, eli niin että me nyt juomme sieltä karhukävelyltä. Niin mä sain sieltä tosi hienoja kuvia. Jos te voitte nyt vaikka skipata sinne loppuun, jos ette halua katsoa ihan järjestyksessä. Nää ne kaikki kuvat, mitä mä sain sieltä. Ne kaikki saatiin ihan tällä kameralla, millä mä just nyt filmaan. Ja katsotaan, mitä me huomenna tehdään. Koska huomenna me ollaan ehkä menossa Rukaalle ja mennään siihen kesäkelkkamäkeen. Tai sitten me mennään Kuusamon tropiikkiin uimaan. Että me joko tehdään se huomenna, mutta me tehdään yli huomenna tai huomenna jompikumpi niistä. Että katsotaan. Mutta se on nyt hyvää yötä.